Täytyy viedä nämä Goylen hiukset Hermionelle murjettavan myrtin vessaan. Sain Goylen hiuksia. Hyvä homma, kaveri! Siinä on. Ennemmin sinä kuin minä! Kiitos. Harry! Mene tyrmiin! Yritä päästä luihuisen oleskeluhuoneeseen ja etsi Drako jostakin! Okei. Onnea, Harry! Onnea, Harry! Vauhtia, Harry! Mene tyrmiin! Yritä päästä luihuisen oleskeluhuoneeseen ja etsi Drako jostakin! Kuinkahan se hyökkääjä pystyy liikkumaan tylypahkassa ilman, että kukaan näkee? Kukahan kangistetaan seuraavaksi? Olisipa lukuvuosi jo ohi, niin voisin mennä kotiin, eikä tarvitsisi kangistua. Vain. Sulkevatkohan ne koulun näiden hyökkäysten vuoksi? Verinen. Se on siis tyhjä. Sillä pääsee varmasti luihuisen oleskeluhuoneeseen. Kaapasus! Palois! Ajatus! Verinen. Kiitos.
Kumoitus! Kumoitus! Hajotus! Hajotus! Huh?
Anteeksi. Olet vasta toisen vuoden oppilas. Minulla ei ole aikaa puhua tokaluokkalaisille. Käveletpä sinä hassusti, Goyle. Missä Grabbe on? Tehän liikutte aina yhdessä. Miten menee, Goyle? Meillä luihuisilla ei ainakaan ole syytä huoleen. Missä Grabbe on? Tehän liikutte aina yhdessä. Hei, Goyle! Sori, Goyle. En nähnyt sinun taldustelevan sieltä. Minne happu, Goyle? Malfoy on etsinyt sinua. Yritä löytää hänet jostakin. Miten menee, Goyle? Tupapokaali kuuluu luihuiselle. Tänä vuonna rohkelikko ei ryöstä sitä meiltä. Sinussa on jotain erilaista, Goyle. Et näytä ilkeältä ja tyhmältä. Missä Drago ja Grabbe ovat? Sinussa on jotain erilaista, Goyle. Et näytä ilkeältä ja tyhmältä. Lukitaan kaikki rohkelikot pihalle, kunnes niiden päälle alkaa kasvaa sammalta. Kumoitus! Näytä yhtä nälkäiseltä kuin yleensä, Goyle. Kumoisuus! Olohonora! Hei, Goyle! Olohonora! Ensimmäinen kerta, kun näen sinut yksin, Goyle. Kumoisuus.
anteeksi! Miksi näytät noin eksyneeltä? Tämähän on meidän oleskeluhuoneemme. Et näytä ihan itseltäsi tänään, Goyle. Miten menee, Goyle? Missä Grabbe on? Tehän liittyy aina yhdessä. Minne happu, Goyle? Missä Drago ja Grabbe ovat? Pitääkö meidän pyytää professori Kalkaros paikalle? Siinähän sinä olet, Goyle! Olen etsinyt sinua joka paikasta! Seuraa minua! Tiedätkö mitä, Goyle? Minusta Dumbledore vain hyssyttelee näitä hyökkäyksiä. Hän saa kohta potkutelevät hyökkäykset loppu. Ja Pyhä Potter, siinä ei ole lainkaan kunnollista velhonainesta, mutta jengi luulee häntä luihuisen perilliseksi. Kumpa tietäisin kuka se on? Voisin mennä avuksi! Täytyyhän silloin joku aavistus siitä, kuka on kaiken takana. Sinä tiedät, ettei ole. Kuinka monta kertaa se pitää sinulle sanoa? Mutta sen minä tiedän, että viimeksi kun salaisuuksien kammio avattiin, kuraverinen tyttö kuoli. Veikkaan, että nytkin on vain ajan kysymys, milloin joku heistä kuolee. Toivottavasti se on Granger. No, mutta minun täytyy mennä. Mennä minne? Sairaalasiipeen. Aivan niin, minun koskee vatsaa, että täytyy hakea lääkettä. No mene sitten! Ei tuota irvistelyä jaksakaan koko yötä katsella! No mene sitten! Ei tuota irvistelyä jaksakaan koko yötä katsella! Meillä luihuisilla ei ainakaan ole syytä huoleen. No mene sitten! Ei tuota irvistelyä jaksakaan koko yötä katsella! Kannattaa varmasti pysyä kaukana luihuisista. Jos he löytävät minut täältä, en edes halua ajatella, mitä tapahtuu. Luulin, että näin täällä rohkelikon. Jokin on nyt minossa! Professori Kalkaros! Luulin, että näin täällä rohkelikon. Hei, tule takaisin! Jokin on nyt minossa! Professori Kalkaros! Kun oppilaat palasivat lomalta, uutinen melkein päättymän Nikin kangistumisesta levisi kuin kulovalkea. Oppilaat ajattelivat, että jos kummituskin voidaan kangistaa, ei kukaan ole turvassa. Ensimmäisen vuoden oppilaat liikkuivat tiivissä ryhmissä ympäri linnaa. He pelkäsivät, että heidän kimppuunsa käyttäisiin, jos he kulkisivat yksin. Pelokkaina oppilaat hamstrasivat talismaaneja, amuletteja ja muita suojavarusteita. Harry sai selville, että Draco Malfoy ei ollut luihuisen perillinen. Mutta jos se ei ollut Draco, eikä Harry, niin kuka sitten? Pidä kiirettä, Harry. Pimeyden voimilta suojautumisen tunti alkaa kohta. Onko taas hänen tuntinsa? Siitä tulee tosi hienoa. Professori Lockhart opettaa meille pyyhkäistoitson. Tule jo, Harry. Thank you.
anteeksi nyt! Pidä kiirettä tai myöhästy tunnilta! Katso vähän mihin kuljet, Harry! Onko kiva olla nyt huomion keskipisteen? Anteeksi. Olet vasta toisen vuoden oppilas. Minulla ei ole aikaa puhua tokaluokkalaisille. Vauhtia. Professori Lockhartin tunnilta ei kannata myöhästyä. Eikö? Kammion avattu. Varokaa perillisen viholliset. Murrettavan myrtin vessa. Masentava paikka. Takaisin suosikkitunnillenne, rohkelikon oppilaat. Kunhan lakkaatte taputtamasta, opettelemme pyyhkäisloitsun. Harry Potter, tiedonjanoinen kuten aina, astuhan luokan eteen, niin näytämme miten se käy. Voi kun kiva. Keskity vain edessäsi olevaan merkkiin. Älä anna luontaisen karismani häiritä. Edessäsi näkyvä sauva alkaa liikkua kuvion ympäri. Kun sauva on tarkalleen nuolen kohdalla, paina vastaavaa nuolinäppäintä. Tässä harjoituksessa on 3 tasoa. Sinun on aina osuttava kaikkiin kohteisiin päästäksesi eteenpäin. Ensimmäinen kierros lähtee. Hyvä Harry! Pääsit seuraavalle kierrokselle! 5 pistettä rohkelikolle! 2. kierros lähtee! Hyvä Harry! Pääsit seuraavalle kierrokselle. 10 pistettä rohkelikolle. 3. kierros lähtee. Hieno homma! Suoritit kaikki harjoitukset. 15 pistettä rohkelikolle. Hienoa, Harry! Nyt osaat pyyhkäisloitsun! Nyt on aika kokeilla uutta pyyhkäishaastettani, josta tulee epäilemättä alansa klassikko. Tervetuloa pyyhkäishaasteeseen, Harry! Haasteessa sinun on löydettävä suoritustähti, joka sijaitsee monta kerrosta ylempänä. Yritä löytää se mahdollisimman nopeasti. Jos haastekello menee nollaan ennen kuin löydät suoritustähden, olet hävinnyt haasteen. Matkan varrelta voit löytää myös haastetähtiä. Niitä keräämällä saat lisää aikaa ja pisteitä. Yritä löytää ne kaikki.
Yritä päästä suoritustähden luokse siten, että aikaa jää mahdollisimman paljon. Mitä parempi tuloksesi on haasteen loputtua, sitä enemmän saat tupapisteitä.